Rauhan tervehdys teille kaikille. Mukava taas olla täällä teidän kanssanne. Jos aloitetaan rukouksella, kiitetään Herraa tästä päivästä ja tästä mahdollisuudesta taas olla kokoontuu täällä yhdessä ja sitten sen jälkeen otetaan tässä alkulaulu. Kiitos taivaan Isä, että saamme jälleen kääntyä Herra sinun puoleen Herra täällä. Ja Herra, pyytää Herra sinun erikoista kosketusta tänään Herra, että me saisimme taas kohdata Herra sinua täällä, sinun sanan ääressä Herra. Anna sinun pyhän hengen vapaasti liikkua Herra meidän keskuudessamme Herra. Tuo lohtuu sinne, mistä tarvii lohtua Herra, korjausta, mistä tarvii korjausta Herra. Rohkaisua siellä, missä tarvii rohkaisua Herra. Ja kasvua meihin kaikkiin Herra. Tätä rukoilemme Jeesuksen nimessä. Pyydetään Herraa, että kirkastat itsesi Herra täällä meidän keskuudessaan. Amen. Amen. Jos aloitetaan laululla 201. 201. Tahdon viedä mä kauas ääriin maan. On armon virta vielä nyt rauhan tulvillaan. Sen aallot synnin huuhtoo ja sielun uudistaa. Ken vain nyt tulla tahtoo. Saa armon omistaa. Mä tahdon viestin viedä ja näyttää taivaan tietä myös niille, jotka vielä on ilman Jumalaa.
Siunattu varmuus, Jeesus on mun. Oi mikä riemun pelastetun. Jumalan lapsi, perillinen, verellä pesty on Jeesuksen. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Nyt oma Herran olla mä saan, sieluni kiitosta on tulvillaan. Enkelit ensin julisti sen, sanoman rauhan rakkauden. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Seurassa kuljen nyt Jeesuksen, hänessä onnen sain taivaallisen. Riemuiten otan tuloansa, kätketty olen armossansa. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Amen. Tänään haluaisin tässä, ennen kuin siirrytään mihinkään sanaan, niin ennen kuin lauletaan vielä jotain ylistyskuoroja, vähän on tullut tervehdyksen päiviltä, Tuokkolan päiviltä Tansaniasta, ja ajattelin, että me ollaan oikeasti pidetty jonkun aikaa semmoista lähetyskeskeistä. Tietysti ollaan puhuttu Papuasta, ja Pekka ja Riffa pitää sen asian pinnalla tässä hyvin, mutta ei hirveästi puhuta meidän toisista lähettiistä. Luen silloin, kun tulee joku viesti niiltä niin yhdessä, mutta ajattelin, että jos me tänä aamuna pidetään vähän aikaa ja rukoilemme meidän lähettiemme puolesta, päiviltä on tullut tällainen uutiskirje. Nämä kuvat ei pystytty oikein erottaa tästä, mä olisin muuten pistänyt ne tonne pystyyn, mutta tässä on kuvia paljon, mä voin, jos löytyy tilaa täällä jossain pistää taululle, niin mä voisin pistää ne sinne. Mutta jos mä luen tässä ekaksi päiviltä ja sitten mä voin vähän kertoa, mitä näissä viestistä, mitä me olemme viime aikoina saaneet Valtterilta, Airilta ja Korpeloilta myöskin sisältyy, niin me voimme myöskin viettää vähän aikaa rukoilemasta niiden puolesta, eikö niin? Päivi kirjoittaa, tervehdys Tansaniasta, marraskuu 2020, Etä-Fida-päivillä. Sadeaika alkoi ja hetkessä koko maisema muuttui. Kuivat ruohikot loistivat vihreinä ja pölyiset polut ovat muuttuneet mukaviksi lenkkeillä. Kukat ja pensaat kasvavat silmissä. Suuri on sateen ja auringon voima, uudesti syntymisen ihme. Elämäni on ollut monipuolisen touhukasta viime viikot. Lokakuun lopulla täällä oli vaalit, jossa valittiin eri tasoisia johtajilla maalle. Vaalit menivät aika rauhallisesti ainakin päällisin puolin. Presidentti Magufuli jatkaa edelleen Tansanian johdossa.
Menimme Arushan fidalaisina vaaleja pakoon turvalliseen paikkaan ja samalla osallistuimme Fidan netissä pidetylle lähettipäiville. Onneksi juuri noina päivinä netti toimi suhteellisen hyvin. Kairos-aika. Marraskuun alussa täällä Arushassa pidettiin Kairos-kurssi. Pääsin näin ollen hetkin tosi toimiin, vaikka paljolti olinkin tarkkailijana. Kairos-kurssille osallistui 45 innokasta opiskelijaa eri puolta Tansaniaa, eri kirkkokunnista myös sokea Lydia osallistui kurssille. Kurssin päättyä pidimme fasilitaattorikoulutuksen, jossa koulutimme 41 fasilaattoria. Koulutuksen jälkeen he harjoittelivat käytännössä ohjaamista tuleville Kairos-kursseille. Fasilaattori muuten on facilitator varmaan. Vähän semmoinen uudempi suomen sana varmaan. Suomenkielinen sana. Iloitsen sydämestäni Kairos-kurssista. Ensimmäisestä kertaa pidettiin täällä kurssi ilman Keniasta tai Etelä-Afrikasta tulleita pääkouluttajia tansanialaisten voimin meidän parin lähetin avustuksella. Kollegeni on amerikkalainen projektin työntekijä, joka on innokkaasti mukana Kairos-kurssissa. Haastetta työn organisoimisessa on vielä paljon. Otamme vastaan ensiaskeleita. Kiitos, että olette rukouksessa mukana tässä työssä. Viisautta ja Pyhän Hengen johdatusta tarvitsen enemmän kuin mitään muuta. Olen lenkkeillyt, siis Run for Fun on nyt jakso. Olen lenkkeillyt paljon, mikä osaltaan auttaa minua omassa jaksamisessani. Sporttisten nuorten työkavereiden innoittamana liityin 20 hengen ryhmään ja teemme mielenkiintoisia matkaa Serengetille isossa rekka-autossa. Tansaniassa on jo pari vuonna järjestetty Run for Fun Serengeti Marathon, jossa osallistui tänä vuonna noin 600 matkaan. Tempauksen tarkoituksessa on korostaa liikkumisen tärkeyttä ja hienoa Serengetin luonnonpuistoa. Serengeti valittiin viime vuonna Afrikan parhaaksi luonnonpuistoksi. Juoksimme 7 kilometriä puiston sisällä ja lopun matkaa ulkopuolella. Puiston läpi ajaessamme näimme todella paljon Tansanian mahtavia villieläimistöjä, leijonia, useita laumoja tai yksilöitä ja vaikeasti bongattavan leopardin myös pari kertaa. Elefantit ja zebrat, monenlaiset antiloopit, hyönät, virtahevot ja iso laiska krokotiili olivat ihasteltavan matkan varrella, puhumattakaan eksoottisesta linnuista. Mä voisin sanoa itse, että kyllä mä juoksisin vähän sen verran nopeammin, jos tietäisin, että kaikki nämä on siellä samassa puistossa, missä minäkin olen. Seminaarit ja koulutuksia. Nyt on edessä matka entisen kotimme alueelle Nzegaan, Tazeguan raamattukoululle, missä pidetään seminaari raamatun koulujen johtajille ja opettajille. Pääsen mukaan esittelemään Kairos-työtä. Yksi tavoite onkin saada Kairos-kurssi osaksi raamattukoulun opetusohjelmaa. Samalla matkalla osallistumme myös Taborassa pidettävään lähetysseminaariin. On tärkeää tavata kirkkokuntamme raamattukoulu- ja lähetysjohtajia, jotka ovat avainasemassa lähetystyön eteenpäin menemiseksi tässä maassa ja koko itäisessä Afrikassa. Tässä vaiheessa tahdon taas kiittää teitä kannattajaseurakuntani kaikesta tuestanne ja esirukouksistanne. Arvostan niitä kovasti, ehkä vielä enemmän nyt ilman puolisoa työskennellessä. Kiitosaiheena voin mainita hyvät tansanialaiset työtoverit ja mukavat suomalaiset sekä kansainväliset lähetit tässä ympärilläni. Lähetysterveisin Päivi Tuokkola. Että muistetaan Päiviä. Päivi mainitsi tässä, että hän tarvitsee erikoisesti Pyhän Hengen johdatusta näihin työhön, mitä hän tekee siellä. Niin rukoillaan niin, että Herra avaisi hänen sydämensä
halut Päiville, että Päivi tietää, että mitä tarvii tehdä ja milloin. Näistä meidän toisista lähettistä haluan sen verran sanoa, että Walter ja Tuokkolat ovat tänä aikaa Suomessa. Niin kuin tiedätte, Sonjalla on ollut ongelmia sen ilmanlaadun kanssa siellä Albaniassa ja semmoiset allergiat iskenyt aika kovalla. Niin ne on suunnittelemassa jossain vaiheessa tässä ensi vuoden puolella paluumatkaa Albaniaan, mutta muistetaan rukoilla niiden puolesta siinä. Ja sitten niin kuin kuultiin tuossa pari viikkoa sitten, Korpelat ovat palannut takaisin Tansaniaan myöskin, ja ne ovat siellä tekemässä kovasti työtä. Ja jos tiedän oikein, niin Paavo ja Marja-Leenakin on parasta aikaa, eikö niin, vierailemassa siellä niiden luona, katsomassa niiden suloisia lasten lapsia siellä. Että rukoillaan myöskin korpeloiden puolesta, että Herra johtaisi Danielin työt siellä ja että perhe-elämäkin sujuisi hyvin siellä myöskin. Muistetaan myöskin Airi. Mä tiedän, että Airi ei ole varsinaisesti meidän seurakunnan lähetti, mutta olemme tuennut häntä vuosien aikoina. Että muistetaan myöskin sitä viestiä, mitä mä luin, saattoi olla viime viikolla tai edellisellä viikolla, jota saatiin, että hän on ollut aika sairas ja siinä oli myöskin pelko, että hän joutuu olla pyörätuolissa, mutta Herra paransi. Ja tietysti sielläkin on paljon tarvetta rahallisesti ja myöskin ihan tuosta fyysisillä parantumisella, niin muistetaan Airia myöskin siinä. Ja sellaista. Ja onko mitään updatea Papualta, mitä me voimme yhdessä myöskin muistaa? Ja sä myöskin mainitsit, Pekka, tuossa keskiviikkona, että siellä oli ollut hyvät kastetilaisuudetkin myös. Niin. Joo, ja niitä on lisää tulossa ensi Hyvä. No rukoillaan tässä hetki vielä. Kiitos taivaan Isä, että me saamme jälleen tuoda nämä meidän lähetit, Herra. Nämä ystävät, jotka Herra palvelevat sinua näissä eri maissa, Herra, kaukana kotoa. Ja rukoilemme, Herra, Päivin puolesta, Herra, halutaan. Sä kuulet, Herra, ja tiedät kaikki niiden suunnitelmat, Herra, mitä niillä on. Ja rukoilemme, Herra, että sinä avaisit, Herra, sinun sydämesi silleen, että Päivi jo tietäisi, millä tavalla sinä haluaisit, että hän menee eteenpäin näissä asioissa. Täytä, Herra, hänet viisaudella, Herra, suorittamaan sinun tehtäviä siellä, Herra. Kiitos siitä, että hän voi kävellä, Herra, sinun ennalta valmisteluilla poluilla, Herra, jota sinä olet valmistanut jo kauan ennen kuin hän meni sinne, Herra. Ja hän voi vaan täyttää niitä tehtäviä, joita sinä olet jo laittanut alkuun, Herra. Rukoilemme, Herra, että hän antaisit hänelle suuren sadon tässä työssä, jota hän siellä tekee, Herra. Kairoskurssilla ja muutenkin Fidan yhteydessä, Herra. Rukoilemme myöskin Valtteri ja Sonjan ja niiden lapsien puolesta, Herra, jotka nyt on Suomessa tietääkseni Tampereella, Herra. Ja rukoilemme, Herra, että sinä antaisit Sonjalle
nopea parantuminen näistä ongelmista, homeongelmista, mitä ne kokensi siellä Albaniassa, Herra, ja auta hänet, että jos on sinun tahto, Herra, että ne menee takaisin sinne, niin Herra, että sinä vahvistaisit fyysisesti hänet myöskin, että hän pystyy olla siellä ja olla tukena Valtterille ja tehdä työtä Valtterin vieressä, Herra, ja olla myöskin perheen äitinä siellä, Herra. Me kiitetään, Herra, siitä, että ne on niin sinnekkäästi ollut siellä, vaikka on ollut niin paljon terveellisiä ongelmia, Herra, niiden lapsien kanssa, Herra. Herra, rukoilemme myöskin Tuomin Airin puolesta, Herra, ja sä näet myöskin niitä kaikkia tarpeita, mitä niilläkin on, Herra. Kiitos näistä monista vuosista, Herra, jota hän on ollut uskollisesti palvellut sinua, Herra, siellä. Ja rukoilemme, ja niitä monta lapsia, jotka ovat päässyt ihan yliopistoon asti, Herra, sen työn kautta, jota Airi on siellä tehnyt, Herra. Ja rukoilemme, Herra, että sinä auttaisit häntä täyttämään hänen tarpeita, Herra. Fyysistä tarvetta myöskin, Herra, että sinun kosketukseen, että hän voisi vahvistua, Herra, ja virkistyä, Herra, sinä työssä. Ja Herra, rukoilemme myöskin korpeloiden puolesta, sekä nuoret että vanhemmat, Herra, että niillä olisi hyvä aika nyt yhdessä siellä. Ja Herra, että sinä auttaisit Danielin myöskin, Herra, täyttäisit hänet viisaudella siinä työssä, mitä hän tekee siellä Fidan puolesta. Ja myöskin hänen vaimoa, Herra, täytät viisaudella, Herra, siinä perhe-elämässään ja missä kaikessa muussa työssä hän on mukana, Herra, siellä myöskin. Ja kiitämme myöskin siitä työstä, mitä sä teet Papualla Uudella Genialla, Herra. Siitä työstä, jota Ritva ja Pekkakin on niin monta vuotta tehnyt siellä, Herra. Ja kiitos, Herra, siitä, että sinä myöskin edistät sitä rakennustyötä, mitä siellä on menossaan, Herra. Mutta kaikkein eniten, Herra, kiitämme niistä ihmisistä, jotka ovat tulleet uskoon tässä viime aikoina, Herra, ja niistä herätyksistä, joita me aletaan kuulla, Herra, sieltä. Herra, anna sekin sato siellä olla moninkertaistaan, Herra. Rukoilemme sun siunausta, Herra, sinne niiden seurakuntiin ja siihen koulunkin siellä, Herra. Ja auta niitäkin pääsemään eteenpäin niiden rahallisesti ja viemään ne lapsetkin, kaikki koulutuksetkin läpi. Jeesuksen nimessä rukoilen. Amen. Laitan tämän päivin ilmoituksen tonne taululle, niin voitte katsoa niitä kuvia. Olisiko meillä vähän jotain ylistyskuoroja tässä välissä? Tuntuu, että mä otan aina näitä samoja lauluja. Oletteko kyllästyneet jo näihin lauluihin? Ei? Okei. Okay. Olisi kiva, että joku tulisi tänne kaveriksi laulamaan tonne. Ritva, tuu sä reippaasti tonne laulamaan tuohon noin. Lauletaan näitä yhdessä. Sitten sä voit siinä välissä, jossakin välissä rukoillakin ja otetaan tätä niin kuin vapaasti vähän sen. Numero 10 mä oon valitsenut tässä ja jos teillä on toivomus, te voitte sanoa, mutta nyt ainakin numero 10. Kiitän sydämestäni. Sydämestäni kiitän, kun annoit poikasi. Kiitän koko sydämestäni, Herra. Kiitän sydämestäni, kiitän, kun annoit poikasi. Kiitän koko sydämestäni. Ei
sanokoon vahva on, köyhä sanokoon rikas on. Herra antanut on kaiken minulle. Ja nyt heikko sanokoon vahva on, köyhä sanokoon rikas on. Herra antanut on kaiken minulle. Kiitän. Vielä kerran. Kiitän sydämestäni, kiitän kun annoit poikasi. Kiitän koko sydämestäni, Herra. Kiitän sydämestäni, kiitän kun annoit poikasi. Kiitän koko sydämestäni, Herra. Ja nyt heikko sanokoon vahva on, rikas sanokoon rikas on. Herra antanut on kaiken minulle. Ja nyt heikko sanokoon vahva on, köyhä sanokoon rikas on. Herra antanut on kaiken minulle. Kiitän. Onko toivomus? Jos ei, numero 13. Onko teillä toivomus? 92. Okei, otetaan se ensin sitten. 92. 70. 92. Oi, Herra, anna tultasi? Oh, okei. Okay. Muistanko mä, tämä vanha pää, kuinka se menee? All right. Se voi olla vähän korkea. Anna tultasi. Okei, laulakaa oikein reipasti ja kovasti, että peittytään. Oi Herra, anna tultasi ja puhdista sun kultasi. Polta kaikki vuora pois, et sinun kuvas meissä ois. Oi älä anna sammua, vaan lisää yhä enemmän tulta meidän sydämiin alttarille palamaan. Tulta, tulta kaivamme, tulta taivaahan. Sielujamme voitamme hengen voimalla. Isä, anna tultasi meidän sydämiin. Polta kaikki tunkaksi oma voimamme. Oi käsky kuulu, ottakaa nyt tulta teille annetaan. Voiman saatte ylhäältä, kasta teidät tuulella. Oi kuka saa tuulen voiman kokea. Tulta, tulta taivaahan, alttarille palamaan. Tulta, tulta kaipamme, tulta taivaahan. Sielujamme voitamme hengen voimalla. Isä, anna tultasi meidän sydämiin. Polta kaikki tukkaksi, oma voimamme. Viimeinen jake. Oi Herra, Herra Elian, sä olet tulen Jumala, tulla aina
pimeäs. Me emme elä savussa, vaan tulta sydän haluaa. Tulta enemmän, syttyköön se palamaan. Nouskaa seisomaan. Tulta kaipamme, tulta taivaahan. Sielujamme voitamme hengen voimalla. Isä, anna tultasi meidän sydämiin. Kaikki tuhkaksi oma voimamme. Se on vanha kuorolaulu. Otetaan vielä tähän, mulla oli vähän samaa ajatuksia siinä, mutta otetaan tämä numero 13, se on yksi mun, ja sitten siihen 14, sitten siihen 13, taivaat julistaa. Taivaat julistaa, ylös nouseen kunniaan, ei oo vertaista, ei Herra kauniimpaa, on aina oleva, karitsa kunniaa, polvistun iloiteen, näin Herra palvoen, nyt mä julistan, ylös nousen kunniaan, häntä runneltiin, meidät sovitettiin, on aina oleva, paritsan kunniaan, polvistun iloiteen, näin Herra palvoen, on aina oleva, karitsan kunniaan, polvistun iloiteen, näin Herra palvoen. luos minun puhdas sydämen. 14 seuraavaa. Jumala, anna minulle uusi vahva henki. Luo minun puhdas sydämen. Jumala, anna minulle uusi vahva henki. Älä heitä minua pois kasvojesi edestään. Älä poista minulta pyhää henkeä. Anna jälleen minulle autuutesi ilo. Tue minut altuuden hengellä. Englanniksi, jos osaatte, tai suomeksi, jos te osaatte sen. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. And cast me not away from thy presence, O God, and take
minun puhdas sydämen, Jumala. Anna minulle uusi vahva henki. Luo minun puhdas sydän, Jumala. Anna minulle uusi vahva henki. Älä heitä minua pois kasvojesi edestäs. Älä poista minulta pyhää henkesi. Älä minulle autuutesi ilo. Tue minua autuuden hengellä. Tässä ensin mä haluan tuoda Marianan terveiset. Kiitos häneltä, suuret kiitokset, että te olette kantanut häntä rukouksiin. Hänellä oli erittäin mustat päivät, torstai ja perjantai. Hän joutui sairaalaan ja Erika joutui kärräämään, että hän oli tiedottomassa tilassa pitkiä matkoja siellä käytävillä. Jotta muistetaan, ja erityisesti Erika, joka joutuu nyt kantamaan paljon tuskaa ja huolta siinä, ja Mike lähtee taas, niin Brian, niin tiistain jälkeen on sitten Brianin hoito tälle. Mutta Mariana eilen soitti illalla, hän pystyi itse jo puhumaan, se oli minulle niin kuin, tuntui aivan ihanalta, ja hän sanoi, että sano paljon kiitoksia esirukouksista, jotta hänellä oli paljon parempi päivä eilen, mutta äsken tuli viesti, että yö ei niin hyvin mennyt, mutta muistetaan meidän sisarta, jonka pitäisi olla täällä mukana. Jeesus, kiitos siitä, että me saadaan tuoda kaikki meidän ilomme ja murheemme sinulle, Herra, tässä ja nyt, Herra. Kiitos siitä, että saadaan rukoilla, että luo minun uusi puhdas sydän, eläkö otat pois pyhä henkäsi, anna jälleen autuutesi ilo. Sä näit, kun yksi meistä kärsii, Herra. Sä näit, kuinka Mariana on käynyt pimeät päivät tuolla sairaalassa. Herra, kiitos siitä, että me saadaan kärsiä hänen mukanaan. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan kantaa ystäväämme, rakasta ystäväämme sinun käsivarsille tässä ja nyt niin, että hän sen saa kokea, kun hän tietää, että hänelle niin rakas Jumalan seurakunta, Sion seurakunta yhdestä suusta, yhdestä sydämestä huutaa Herran puoleen tällä hetkellä. Kiitos siitä, että me saadaan huutaa Herra sinun puoleesi. Kosketa Mariana, kosketa Erikaa uudella voimalla ja anna hänelle oikein eri voimat nyt, kun hän joutuu kantamaan niin paljon vastuuta kaikesta. Kiitos siitä, että me saadaan nähdä jälleen sinun ihmeitä ja niin kuin ollaan nähty Irman ja Annelin ja Sinikan kohdalla sinun apuasi. Me huudetaan Sinikan ja Reijon puolesta samalla lailla. Anna heille uudet voimat ja kohtaa parantavalla käsivarrellasi, Herra. Kiitos siitä, että me saadaan olla seurakunta, joka rukoilee ja kantaa toinen toistamme sinun alttarin eteen. Ole ylistetty. Kiitos Pyhän Henkesi läsnäolosta ja kiitos siitä, että kun Markus tulee tähän, sinun sanasi tulee eläväksi. Sinun sanasi tekee sen työn, mitä varten se on tänään sen lähettänyt. Se tekee työtä meidän sydämissämme. Nimessäsi, aamen. Nosta kätesi kohta taivasta ja kiitä. Jeesus parantavan voiman antaa voi. Nosta kätes, anna Pyhän Hengen täyttää. Ja sun sydämessäs kiitos aina soi. Halleluja, kiitos sulle rakas Jeesus. Halleluja, kun sä kaiken uhrasit. Halleluja, kiitos sulle rakas Jeesus. Halleluja, kun sä itses uhrasit. Kiitos.
Rauhan tervehdys teille. Oli oravakin koitti tuossa halajiin nähdä, että mitä nuo ihmiset oikein tekee tuolla. Meinas tulla ikkunasta läpi tuossa viimeisen laulun aikana. Tänään mulla on Raamattu auki Johanneksen 4. luvusta. Ja katsotaan siitä paikkaa, joka puhuu meille todellisesta Jumalan palvonnasta. Todellisesta Jumalan palvonnasta. Palvonta, joka on Jumalalle miellyistä, hänen mielen mukaista. Ja kysyy sitä kysymystä, että mikä tämä Pyhän Hengen tehtävä on totuuden henkenä meidän elämässämme. Ja me luetaan tässä yhdessä Johanneksen evankeliumin 4. luku. Heti ensimmäisestä jakeesta, joka kertoo Jeesuksesta ja samarialaisesta naisesta. Jeesus sai tietää fariseusten kuullen, että hän teki opetuslapsiksi ja kastoi useampia kuin Johannes. Tosin Jeesus ei itse kastanut, vaan hänen opetuslapsensa, niin hän lähti Juudeasta ja meni taas Galileaan. Hänen oli kuljettava Samarian kautta, niin hän tuli Sykar-nimisen Samarian kaupunkiin. Se on lähellä sitä, mitä maa-aluetta, jonka Jaakob oli antanut pojilleen Joosefille. Ja siellä oli Jaakobin kaivo. Koska Jeesus oli matkasta väsynyt, hän istui kaivolle. Oli noin 6 tunti. Eräs samarialainen nainen tuli ammentamaan vettä, ja Jeesus sanoi hänelle, anna minulle juotavaa. Hänen opetuslapsensa olivat näet menneet kaupunkiin ostamaan ruokaa. Samarialainen nainen sanoi hänelle, kuinka sinä, joka olet juutalainen, voit pyytää juotavaa minulta, samarilaiselta naiselta. Juutalaiset nimittäin eivät ole missään tekemisessään samarialaisten kanssa. Jeesus vastasi hänelle, jos sinä tuntisit Jumalan lahja ja hänet, joka sanoo sinulle, anna minulle juotavaa, niin sinä pyytäisit häneltä, että hän antaisi sinulle elävää vettä. Nainen sanoi hänelle, Herra, eihän sinulle ole edes ammennusastiaa ja kaivo on syvä, mistä sitten saisit sitä elävää vettä? Et kai sinä ole suurempi kuin isämme Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon. Hän joi siitä itse, samoin hänen poikansa ja hänen karjansa. Jeesus vastasi hänelle, jokainen, joka juo tätä vettä, tulee uudelleen janoiseksi, mutta joka juo sitä vettä, mitä minä hänelle annan, sille ei ikinä tule jano. Siitä vedestä, joka minä annan, tulee hänessä lähde, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Nainen sanoi hänelle, Herra, anna minulle sitä vettä, ettei minun tulisi jano, eikä minun tarvitsisi käydä tällä ammentamassa. Ja me tiedetään, miten tämä kertomus menee siitä esille. Tästä naisesta tulee yksi aikaisemmista evankelistoista. Menee kylään kertomaan miehestä, joka saattaa olla Messias, joka on kertonut hänen elämästään kaikki, mitä hän on ikinä tehnyt. Mutta kun katsotaan vähän sitä, mitä tässä Jeesus puhui, millä tavalla Jeesus tässä kohteli tätä naista, minkälaista opetusta hän kertoi hänelle. Ja ensinnäkin hän alkaa siinä kertoen sitä, että miten Jeesus on elämän lähde, elämän veden lähde. Hän on se lähde. Tämä elävä vesi sanonta
ei ollut asia, joka Jeesus vaan niin kuin ilmasta otti esille. Se ei ollut vaan joku hänen oman keksimä, joka ei mitään, mistä ei kukaan muu tiennyt mitään, vaan se oli just sitä. Puhui just semmoisesta tuoreesta vedestä, lähteestä, vedestä, joka on hyvän makuista, terveellistä ja on vastakohta sellaiseen tunkkaseen, ei-liikkuvaan veteen. Joskus kun menen metsästämään, niin tuolla Hagarin pohjoisessa on siellä tien varrella on joku pistänyt piippu tai putki tonne maan alle ja sieltä on juokseva vesi. Ei ole väliä, että mihin aikaa vuodesta sinne menee. Se on niin kuin hana olisi täysillään koko ajan vaan päällä, valuu vettä sieltä. Ja se on sellaista, just tällaista elävää vettä, sellaista kirkasta, puhdasta. Mä joskus otan iso kanisterin mukaan tuon kotiin, että Alinakin saa maistella sitä. Mutta tällaista sanontaa Jeesus otti, ja tämä samarilainen nainen ei oikein ymmärtänyt, mistä nyt on kysymys, kun Jaakobin kaivossa olisi ollut tällainen lähde, josta se vesi pulppuaa sinne, ja tietystihan sitä olisi kutsuttu eläväksi vedeksi, niin nainen ei ymmärtänyt sitä, että mistä Jeesus nyt on puhumassa, kun hän sanoo, että jos sä tietäisit sen, kenen kanssa puhut, sä sanoisit hänelle, että antaisit sinulle elävää vettä. Jeesus tietysti oli, niin kuin usein teki, niin käytti tällaisia jokapäiväistä asiaa puhumaan iankaikkisista totuuksista. Ja kääntyi naiselle ja sanoi, että ei me nyt tämmöisestä vedestä puhuta. Tätä vettä kun juot, niin jano tulee taas. Etsi sitä vettä, jonka jälkeen sinä et tarvitse enää janoa tuntea. Blaise Pascal, ranskalainen filosofi, vuonna 1670 kirjoitti kirjan, jossa hän kertoi, että jokaisessa ihmisessä on sellainen Jumalan kokoinen kolo niiden elämässään. Sellainen kolo, joka ei mikään muu voi oikein täyttää kuin Jumala. Me uskovaiset tiedetään sitä, että meitä luotiin siihen, että meillä olisi yhteys Jumalaan. Meidän oikea kutsumus oli elää niin kuin Adam eli Jumalan kanssa, missä ensimmäisessä Mooseksen kirjassakin puhutaan, miten hän käveli Jumalan kanssa, oli yhteyksissä Jumalan kanssa, jutteli Jumalan kanssa ihan niin kuin minä juttelisin Anton kanssa tässä. Että samanlaiseen suhteeseen Jumalan loi meidät, mutta synti tuli ja muutti nämä asiat. Ja ihmishistoria on täynnä niitä kuvia, kertomuksia, kun ihmiset koittaa täyttää just sitä koloa niiden elämästään. Mikä on ei vaan pieni kolo, mutta iso reikä meidän olemuksessaan. Kaikilla muilla asioilla. Tämä meidän kaupunkikin on niin täynnä ihmisiä, jotka tätä koittaa tehdä. Ehkä kaikkein selvimmäksi nähdään sitä, kun kääntyy huumeisiin ja on käyttämässä niitä ja ei pääse niistä eroon. Koittamassa täyttää sellaista jotain, mitä niiden sisimmässä puuttuu. Näillä huumeilla ja alkoholilla ja muilla asioilla. Mutta Jumala on luonut meidät tällaiseen tehtävään. Ja mitä Jeesus on kertomassa tälle naiselle, kun hän alkaa puhua siitä, että hän ei tulisi, että tällainen iankaikkinen elävä vesi, sen jälkeen ei tarvitse enää janoa. Hän oli kertomassa, että sen jälkeen ei tarvikaan mennä etsimään muualta sitä, joka täyttää tätä paikkaa, tätä koloa,
tätä reikää meidän olemuksessaan. Jeesus itse tuo tyydytys siitä janosta, että ihmiskuntaa haittaa. Ja siksi tässä hetkellä on hyvä muistuttaa meitä uskovaisiakin. Että meillä on tarvetta juosta jokaisen tuulen ja aallon perässä. Etsimässä Jumalasta jotain, mitä meiltä puuttuu. Kristuksessa on kaikki. Kristuksessa on kaikki meille. Hän on riittävä. Ja jos vielä on jano sen jälkeen, kun on tullut Kristuksen luo, niin vastaus ei ole siinä, että mennään jonnekin muualle etsiä jotain lisää siihen. Vaan vastaus on siinä, että me opimme tuntemaan Kristusta vielä enemmän. Siinä aletaan oppia, että hei, Kristuskin täyttää kaikki nämä janot meissä. Hän ilmaisee meidän taivaallista Isää meille, ja hän niin tekee. Jeesus kertoo tässä myöskin tällaisen. Hän sanoi jakeessa, me just luettiin tästä, jakeessa 13. Jeesus vastasi hänelle, jokainen, joka juo tätä vettä, tulee uudelleen janoiseksi, mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, sille ei ikinä tule jano. Siitä vedestä, jota minä annan, tulee hänessä lähde, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Se kumpuaa, se pulppuaa, se tulee yli. Me näemme sitä, että miten hän on kertomassa tälle naisellekin, että jotenkin tämä sana, joka on hänessä, tämä, joka juo tätä vettä, se jotenkin tulee silleen, että sen sijaksi, että jotenkin se lähdevesi kuivuisi ja loppuisi siitä, että ihminen joisi siitä, vaan se niin kuin moninkertaistuu. Siinä 1-2 sitten ei ole enää vain yksi lähde, vaan sitä lähdestä on nyt tullut 2 lähdettä ja 3 lähdettä ja 4 ja jatkuvasti enemmän ja enemmän. Täyttämässä ihmisten janoa. Tämä ei ole ainoa paikka tässä Johanneksen evankeliumissa, missä tällainen ilmaisua käytetään. 3 lukua myöhemmin, 7. luvussa jakeessa 38, Jeesus sanoo näin, joka uskoo minuun, niin kuin Raamatussa sanotaan, hänen sisimmästään juoksevat elävän veden virrat. Tämän hän sanoi hengestä, joka hänen uskovat tulisivat saamaan, sillä henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesusta ei ollut vielä kirkastettu. Siis tämä on nyt osoittamassa helluntai-päivään asti. Sen jälkeen, kun Jeesus oli kirkastettu, ristiinnaulittu, herätty kuolemasta ja elänyt tässä 40 päivää ihmisten keskuudessa ja sitten tempattu ylös. Ja sen jälkeen tuli helluntai-päivä, jolloin Pyhä Henki meni asustamaan uskovaisiin. Pyhä Henki tuli asustamaan uskovaisiin, sinuun ja minuun, jos olemme Kristuksessa. Ja sen tehtävä tämän mukaan on olla just sinun ja minun elämässä sellainen lähde, joka täyttää sitä janoa, jota teidän naapureillaan, perheenjäseneillään, ystävillään on. Jeesus ei ole pelastanut sinut tai minut meidän oman tähden. Se olisi se asia, se olisi niin kuin asia loppuun sitten, kun me päästään pelastukseen. Hän on lunastanut meidät
työkaluksi hänen valtakuntaan. Että meidän kautta hän voisi osoittaa hänen rakkautta, hänen huolenpitoa, hänen armoa maailmalle, joka janoo hänen perään, mutta ei tunne sitä. Tunnista sitä. Ja Jeesus jatkaa tässä kertomassa just tästä hengellisestä totuudestaan, kertoen tästä pyhästä hengestä, joka tulee asustamaan näihin ihmisiin, josta hän vähän viittaa, minä uskon tässä tällä samarialaiselle naiselle, näistä elävistä vesistä, jotka pulppua, mikä se sana tässä olikaan, tulee hänestä, kumpuaa iankaikkiseen elämään. Hän puhuu enemmän siitä hengestä. Hän kertoi näin, jakeessa 19, jos luetaan, nainen sanoi hänelle, Herra, minä huomaan, että sinä olet profeetta. Meidän isämme ovat palvoneet Jumalaa tällä vuorella, mutta te sanotte, että Jerusalemissa on se paikka, missä tulee palvoa. Jeesus sanoi hänelle, nainen, usko minua, tulee aika, jolloin ette palvo isää tällä vuorella, etkä Jerusalemissa. Te palvotte sitä, mitä ette tunne. Me palvomme häntä, joka tunnemme, sillä pelastus tulee juutalaisten keskuudesta. Mutta tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin oikeat rukoilijat palvovat isää hengessä ja totuudessa. Sellaisia palvojia isä etsii. Jumalan henki ja niiden, jotka häntä palvovat, tulevat palvoa hengessä ja totuudessa. Nainen sanoi hänelle, minä tiedän, että Messias tulee, hän, joka sanotaan Kristukseksi. Kun hän tulee, hän ilmoittaa meille kaiken. Jeesus sanoi hänelle, minä olen se, minä, joka puhun kanssasi. Siitä tämä samarialainen nainen sitten menee kertoo kaikilleen tästä sanomasta. Jeesus on aika selvä tässä, että ei ollut ainoastaan kysymys ajasta, joka on tulossa, mutta aika, joka oli jo tullut, missä isää palvotaan hengessä ja totuudessa. Ei vaan ulkonaisissa eleissä, vaan todellakin jotenkin ihmiset yhtyy hengessään Jumalan kanssa. Tämä palvonta Jumalaa kohtaan tulisi olemaan erilainen kuin se oli siihen saakka. Ja tässä Jeesus antaa jakeessa 21 ja 22 tällaista viittausta siihen, että mitä, 21 ja 22, jossa kertoo tällaisia viittauksia siihen, että mistä hän on puhumassa. Jeesus sanoi hänelle, nainen, usko minua, tulee aika, jolloin ette palvo isää tällä vuorella eikä Jerusalemissa. Te palvotte sitä, mitä ette tunne. Me palvomme häntä, jonka tunnemme, sillä pelastus tulee juutalaisten keskuudesta. Eli jotain oli tapahtumassa juutalaisten keskuudesta, joka tulisi muuttamaan sen palvonnan järjestyksen. Jeesus tiesi, että sen jotain, mitä oli tapahtumassa, oli, että hän oli tullut. Ihmiskunta on aina palvonnut jotain. Jossain vaiheessa ihmiset palvoi outoja henkeä ja elämiä. Katsoo muunais-suomalaiseen kulttuuriinkin, lukee minkälaisia muunaisajatuksia suomalaisillakin oli luomakunnasta ja kaikkea, niin me näemme niitä eri tapoja, miten ihmiset palvosi materiaalista maailmaa. Jotkut ovat palvonut kuninkaita, aurinkoa,
Mutta sen keskuudessa Jumala kutsui juutalaiset ja kertoi niille itsestään. Ja me näemme Raamatun läpi sitä, miten Jumala ilmaisi itsensä ihmisille. Joskus ihmiset kompastuu siihen, kuin palvonta ensimmäisen Mooseksen kirjassa saattoi olla aika paljon erilaista kuin se Uuden testamentin puolella on. Mutta Jumala on vuosien aikana ilmaissut enemmän ja enemmän itsestään, kunnes poikansa tuli. Poikansa, joka on säteilee täysin Isän kirkkautta ja todistaa täydellisesti hänestä. Ja niin se oli, juutalaisillekin tuli lakeja ja muita, jotka kertoivat, miten Jumalaa tulee palvoa. Mutta nekin oli, niin kuin oliko se Paavali sanoo Uudessa testamentin, niin kuin huoneen hallitsijana semmoisina, jotka siinä aikana, kun ihmiset oli alaikäisiä, hoiti meitä. Me näemme sitä, että se myöskin kertoi meille meidän synnin, tai siis pelastuksen tarpeesta. Mutta kun Jeesus tulee, Jeesus muutti nämä asiat. Pyhän Hengen kautta asustamaan meidän elämässään. Jotenkin me voimme yhtyä Jumalaan, kun Pyhä Henki meissä huutaa Isän puoleen. Pyhä Henki meissä yhtyy Jumalaan. Ja siksi palvonta voi muuttua erilaiseksi. Se ei ole enää kysymys tällaisista ulkonaisista eleistä, tapoista, tehtävistä. Vaikka ehkä niitäkin on vielä mukanakin. Mutta hengessä ja totuudessa. Tähän Jeesus valmisti meidät. Tällaiseen tehtävään hän kutsui meidät. Palvomaan hengessä ja totuudessa. Miksi totuus on tässä mukana? Siihenkin voisi mennä ihan omaan saarnaan opetukseen siitä, että mikä se tarkoittaa puhuu, että me palvomme myös totuudessaan Jumalaa. Se puhuu siitä tietysti, että me tunnetaan Jumalaa niin kuin poika hänestä todistaa. Tunnetaan hänet enemmän kuin vaan silloin ennen Kristusta. Mutta se myöskin puhuu paljon siitä, miten me myöskin ymmärretään itseämme. Hän kutsuu meidät pois siitä, että me jotenkin peitämme meidän omaa tuntemattomuutta, meidän omaa synnöllisyyttä, omaa vikoja ja tullaan sen sijaan Jumalan luoksi rehellisesti. Tiedätkö, rehellisyys Jumala edessä on kaikkein tärkein asenne, mä uskon, kun mennään rukoukseen. Kun oikea rehellisyys tuo meidät nöyryyteen. Jeesus kertoi kertomuksen, kun fariseus ja publikaani menivät temppeliin ja fariseus ei pystynyt mitään muuta rukoilla kuin, että kiitos, että minä olen niin kuin toinen kaveri tuolla, toi publikaani tuolla. Ja publikaani ei voinut edes nostaa silmät taivaaseen. Ja Jeesus kysyi fariseuksilta, että ketä luulet lähtivät temppelistä oikeutettuna.
Ja tietysti se oli se, joka nöyränä tuli Jumala eteen. Siinä oli ongelma siinä sen totuuden kanssa. Yksi palvoi Jumalaa totuudessaan, toinen ei. Ja Jumala tänäänkin kutsuu meitä, oikeita rukoilijoita, palvomaan häntä hengessä ja totuudessa. Etsimään Pyhän Hengen johdatusta meidän rukoukseen, rukoilemaan hengessä, mutta myöskin totuudessa. Siinä kaikessa totuudessa, mitä Kristus on ilmaissut meille itsestään ja meistä itsestään. Että me voisimme todellakin palvoa Jumalaa nöyrästi ja täydellä uskolla. Tähän kuuluu sitä, että me annamme meidän ruumiimme elävinä uhrina. Kuuluu siihen, että me annetaan kaikki, elätään niin, että kaikki kunnia kuuluu hänelle. Rukoillaan. Kiitos taivaan Isä, että saamme jälleen kääntyä, Herra, sinun luoksi. Ja rukoilemme, Herra, että tänään sinä auttaisit, Herra, meitä. Jos jostain syystä me emme ole vielä palvomassa, Herra, sinua hengessä ja totuudessa. Että Herra, että sinä auttaisit meidät sinun armossaan, toisit meidät siihen, missä me voisimme niin olla. Rukoilemme, Herra, että sinä käyttäisit sitä Pyhän Hengen läsnäoloa meidän elämässään koskemaan niitä ihmisiä meidän ympärillään, Herra. Jopa tämmöisen covidin ajassa, Herra, jolloin tuntuu, että ei pysty kauheasti olla yhteisessä toisten ihmisten kanssa, Herra, että sä auttaisit meitä siinäkin. Kiitos ja kunnia sinun nimellä. Amen. Jos lauletaan loppulauluksi laulu 140. Mä katot, jos mä vielä saan tän tänne, jotta meni nukkuuteen. Hyvä. 140. Sinä kaipaatko täyteyttä hengen sen, joka tulvailee uskosta Jeesukseen, joka vuotavi kädestä mestarin tyhjän tyhjiin sieluihin. Tämä siunaus armona annetaan, omat ansiot turhuutta roskaavaan. Kiinnä katseesi vuoreen voittoisaan, pyhän Golgatan kukkulaan. Yhden ainoat voit sinä tehdä vaan, olla mestarin edessä polvillaan. Kierrä alttarin sarviin kädet nuo, pyydä avajo virran huo. Vaimu alttarin juureen sellaisna, käännä katse
tahat arpia kantavat, yli vuotaen siunaavat. Jumalan siunausta vaan kaikille teille. Jos kiinnostaa, niin tuossa on joulumyyjäisiin vähän tullut lisää juttuja tuossa, niin on ollut jo pari myyntiä siinä myöskin, niin jos tekee mieli jotain, niin ostakaa nopeasti ennen kuin menee kauppaan.